Skillissä on mitä? Cold Snapissa on skillissä 30 pinnaa. No kyllähän kaikissa Cold Ei oo. Se vetää sitä vitun... Mikä se on se satana? Chilled-efektiä kyllä, mutta ei jäädytä. Mä luulin, että kaikissa on. Että voi jäädyttää. En mä tiedä miksi esimerkiksi Heraldin välillä jäädyttää. Mulla ei oo niinku mitään hajua minkä takia se tekee. Koska jos ei sulla oo sitä chance to freeze, niin se ei pitäis tehdä sitä ollenkaan. Kyllä, ainakin se mun rangerikin jäädytti niitä. Niin, sitä sanoo, että sitä mä ihmettelin, että minkä takia. Niin, koska kyllä siinä on chance to freeze, jos sulla on joku cold juttu. No missä se lukee? Ei sitä voi sulle missään, se vaan kuuluu tämän pelin mekaniksiin. Meganiksi. Olisiko joku 5% base chance to freeze vapaa jokaisella? Mä oon joskus jostain lukenut. No sitten mulla olisi niinku melkein vittu 100% tai 100. Boss. Ei, vai? No kyllä mä en sen tappaa, mutta jos sä oot täällä, niin sit sä tuut kyllä mukaan kanssa. Joo, no mä pistän Icebearin käyttöön, mä en halua sen lähellä. Eihän se nyt tappaa. Turhaa siellä se ja sit sä otat vitusti damagea. Wow. Mitä helvettiä. Vähän kuumottaa. Painele Ctrl X silleen niinku 5 sekunnin välein. Aha, Jaa. sä kuolit. Kerrasta. Just. Siis oliko se moukku vai? Eikö se ammu laaseri? Miten sä vittu tohon kuolit ykkös? En mä tiedä. Paljon on HP:tä sen. 3 tonnia. Tuo sulle ei kyllä resistit ollut käpä. Kaikki käpissä, kaikki oli yli 100. Siis toi just nyt ampui mua laaserilla 2 kertaa putkeen. Ja mulla on shokkedikin päällä, niin mulla meni Mullakin taas on shokkedi. yhteensä 800 HP:tä. Mitä vittua? No mäpäs katon striimistä. Mä luulen, että se löi sua kyllä, koska se Siis silloin oli mun mielestä niinku... siitä. Mun mielestä silloin niinku se käsi pystys just silloin kun mä Mä sanoin katon sulle. striimistä, mulla on shokkedi. Ei oo shokkedi. Mä en ainakaan pistä tappaa Ei sitä. Mitä vittua? Laita Full se, HP, ei ollut shokkedi. laita se broadcasti ja laita linkki. Joo.